Käykää perätalle, olkaa hyvä. Minun nimeni on Yrjö Hakanen ja yritän tässä jakaa puheenvuoroja. Aiheen tiedätte, tie ulos eurokriisistä, miten se avataan, millainen on oikeudenmukainen demokraattinen ratkaisu siihen kriisiin, joka nyt heiluttelee Eurooppaa. En ryhdy aiheesta alustamaan, koska meillä on täällä hieno joukko ihmisiä, joilla on kummakin siihen yli sanottavaa. Ja idea on se, että he käyttävät kaikki lyhyet avauspuheenvuorot tässä ensiksi ja sen jälkeen voivat halutessaan lyhyesti kommentoida toisiaan ja sen jälkeen anna puheenvuoron myöskin teille. Esittelen meidän vieraamme. Yannis Bournaud on Kreikan Sinas Bismoksen keskuskomitean jäsen ja Eurooppa-politiikan vastaava. Hän on myöskin Euroopan vasemmiston hallituksen jäsen. Sitten hänen vieressään seuraavana on Heikki Patomäki. Hän on maailmanpolitiikan professori Helsingin yliopistossa ja Suomen ATAKin puheenjohtajiston jäsen. Esko Seppänen on itse sanonut, että häntä ei saa sanoa entiseksi miksikään. Hän on kauppatieteiden maisteri, jos oikein muistan, ja kirjoittanut äskettäin kirjan Emu Munaus, joka on yksi hänen kirjojensa sarjassa. Ja Marissa Arvonori on monessa mukana, mutta pyytänyt tähän keskusteluun erityisesti sen takia, että hän on ollut aktiivisesti torikokous Occupy liikkeessä. Pidemmittä puheitta menemme tässä akkosjärjestyksessä. Yannis, ole hyvä. First of all, I would like to salute each and every one of you and address warmly thanks to the Finnish Communist Party for the invitation. Hyvät ystävät, ensinnäkin haluaisin tervehtiä teitä kaikki, jotka sydämellisesti kiittää Suomen kommunistista puolueita kutsusta. Meetings like this give us the opportunity to demonstrate that in Finland you don't have only Ms. Urpilainen, but you have people who think alternatively, think an alternative way for our societies and struggle for a better world. Tämän tyyppiset kokoukset osoittavat, että Suomessa ei ole ainoastaan rouva Urpilainen, vaan että on myöskin ihmiset, jotka ajattelevat vaihtoehtoisesti ja jotka yrittävät rakentaa parempaa maailmaa. So, since the outburst of the crisis in Europe, the party of the European left insisted that the character of this crisis is neither national nor administrative. We clearly stated that this is a structural, systemic crisis of neoliberal capitalism linked to the architecture of the European Union and the Eurozone. We also repeatedly stated that the aim of the memorandums, the so-called bailout mechanisms and the super austerity programs is neither the decrease of the public debts nor the improvement of the public finances of the over indebted European states. Siitä lähtien, kun kriisi puhkesi Euroopassa, Euroopan vasemmisto on alleviivannut, että ei kriisi ole luonteeltaan kansallinen eikä hallinnollinen. Olemme selkeästi sanoneet, että tämä on rakenteellinen uusliberalistisen kapitalismin järjestelmän kriisi, joka liittyy Euroopan unionin arkkitehtuuriin ja euroalueeseen. Olemme myös toistuvasti todenneet, että julkilausumien, pelastusmekanismien ja supersäästöohjelmien tavoitteet ole julkisen velan pienentäminen eikä ylivelkaantuneiden Euroopan valtioiden julkisen talouden tervehdyttäminen. Tästä kertovat hyvin selvästi viralliset numerot ja selonteot,
jotka osoittavat, että säästöohjelmat johtavat laskennallisesti syvempään taantumaan, suurempaan työttömyyteen ja uusien lainojen välttämättömyyteen, ja näin siis julkisen velan kasvuun. Supersäästötoimet universaalina lääkkeenä ei ole keino selviytyä taloudellisesta epävakaudesta, mutta keino toteuttaa uusliberaalien uutta eurooppalaista hanketta. Työmarkkinasuhteiden ja työntekijöiden oikeuksien kiinalaistuminen, julkisten palvelujen alasajo sekä vaurauden väkivaltainen uusjako suurpääoman hyväksi. Eli kysymys ei ole kansojen välisestä sodasta, vaan Euroopan raaimmasta luokkasodasta toisen maailmansodan päätymisen jälkeen. Saavuttaakseen tavoitteensa kansalliset hallitukset yhdessä EU:n johdon ja IMF:n johdon kanssa yrittävät korvata voimaa keinoin demokraattisen päätöksenteon uuden tyyppisellä taloudellisella autoritaarisella järjestelmällä, joka rikkoo perustuslakeja, kansallista ja eurooppalaista lainsäädäntöä ja jopa voimassa olevia EU-sopimuksia, joita poliittiset kilpailijamme ovat menneisyydessä juntaneet läpi. Tämä on uusliberalistisen projekti Euroopan mittakaavassa. Kreikan kanssa valittiin ensimmäiseksi koekaniniksi ja Kreikasta tuli ensimmäinen koeauto, jossa tätä hanketta toteutetaan. Mutta jo tänään täsmälleen samoja säästöohjelmia luodaan Portugalissa, Irlannissa, Espanjassa ja Italiassa. Pian ne laaditaan Euroopan unionin ytimessä, Ranskassa ja Saksassa. Mitä uusliberaalit eivät osanneet odottaa, se on koekaninien reaktio. Kreikan kanssa reagoi ja kapinoi. Kahden viime vuoden aikana olemme kehittäneet vastarintaliikkeen, joka perustuu yhtenäisyyden ja solidaarisuuden periaatteisiin. Kansanliikkeen ja työläisten jatkuvat taistelut ovat johtaneet niin Papandreoun kuin Papademosin eroon. Tänä päivänä kansanliike järjestää solidaarisia tukiverkostoja pärjättääkseen päivittäisessä kriisissä. Ja samalla teemme työtä varmistaaksemme ensimmäisen vaalien jälkeisen yleislakon menestyksen. Se järjestetään 26. syyskuuta. Kaiken tämän lisäksi alakohtaiset lakot ja kamppailut ovat jo jatkuneet syyskuun alusta lähtien. Ryhmä muita Euroopan kansoja ovat samalla tiellä. Viimeaikaiset mielenosoitukset Espanjassa ja Portugalissa 15.9. ovat täysin muuttaneet poliittisen ilmapiirin Etelä-Euroopassa. Portugalin oikeistolainen hallituskoalitio on hyvin lähellä romahdusta, kun taas Espanjassa Rajoy saa vastaansa miljoonien työttömien kansalaisten raivon ja paineen, koska hän on lähtimässä hallitusohjelmaa, joka eroaa täysin siitä, mitä hän lupasi vaalikampanjansa aikana. Ranskassa vasemmistorintama yhdessä useiden ammattiliittojen ja yhteiskunnallisten liikkeiden kanssa on nostamassa vastarintaa Hollantia vastaan ja järjestävät 39. valtakunnallisen mielenosoitukseen Pariisissa vaatien kansanäänestystä uudesta Euroopan talousliittosopimuksesta. Syriza ennennäkymätön menestys Kreikassa nosti Euroopan vasemmiston voimat uuteen nousuun. Syriza kasvoi suurimmaksi oppositiopuolueeksi, joka asettaa kysymykseen valtaan pääsemistä ja vaihtoehtoisen vasemmistohallituksen muodostamisesta, ja se on aiheuttanut merkittävän repeämän uusliberalistisen leirin hegemoniassa. Olen ensimmäinen vastahegemonin projekti Euroopan unionissa. Euroopan vasemmistoon on pyrittävä rakentamaan samanlaisia vastahegemonisia projekteja ympäri maanosamme yrittämällä yhdistää yhteiskunnalliset ja poliittiset voimat yhteisten vaatimuksien ja konkreettisten ehdotusten taakse. Saanen viitata yhteen konkreettisen esimerkkiin. Äskettäin Euroopan komissio hylkäsi Euroopan vasemmiston aloitteen aloittaa allekirjoituskampanjan Euroopan julkisen pankin perustamiseksi
pankin, joka rahoittaisi julkisia investointeja, joille luotaisi yksinomaan työpaikkoja, autettaisi ylivelkaantuneita valtioita ja kannustetaisiin sosiaalisesti ja ekologisesti kestävää kehitystä. Euroopan komission käytti tekosyynä, että tämä ehdotus Euroopan julkisesta pankista on ristiriidassa EU-sääntöjen ja nykyisten perussopimusten kanssa. Todellinen syy kampanjamme hylkäämiseen on, että määrävässä asemassa olevat EU-piirit pelkävät sallia demokraattisen vuoropuhelun avaamista Euroopassa. He pelkävät, että Euroopan kansalaiset keskustelevat ja toimivat yhdessä konkreettisten vaihtoehtojen puolesta. Emme salli tätä jatkuvaa demokraattisen päätöksenteon rikkomista. Vahvistamme yhteistä taisteluamme vaihtoehtoisen irtautumistrategian puolesta. Tämä strategia perustuu Euroopan kansojen solidaarisuuteen luokkavastustajimme vastaan. Meidän yhteiset ongelmalliset tavoitteet, julkinen välintulo pankki- ja rahoitusalalla, sosialistien palvelujen ja työntekijän oikeuksien suojeleminen, omaisuuden uusjako, Euroopan keskuspankin roolin radikaalinen muutos ja eurooppalainen ratkaisu julkisen velan ongelmaan. Tästä on vähitellen muodostumassa laajempaan sosiaaliseen ja poliittisen lähestymiseen perusta Euroopassa. Euroopan liikkeet ovat koordinoimassa voimia. He tapavat jälleen Firenzissä Italiassa marraskuun alussa 10 vuotta Euroopan sosiaalisen foorumin perustamisen jälkeen. Keskustellakseen ja päättääkseen yhteisistä vaatimuksista ja kampanjoista. Lisäksi Euroopan vasemmisto työskentelee tarmokkaasti yhdessä useiden eurooppalaisten ammattijärjestöjen ja yhteiskunnallisten toimijoiden kanssa laajan eurooppalaisen vaihtoehtoisen huippukokouksen järjestämiseksi Kreikassa keväällä 2013. These are all steps and signs of a growing momentum for the anti-austerity movement in Europe, which comes as the best answer to the terror and smear crusades of the neoliberal national governments, the European Union leadership, and the IMF leadership. As the well-known Greek philosopher Cornelius Castoriadis once wrote, we can have either calmness or freedom. Fortunately, more and more oppressed European citizens are today choosing the second. Kaikki nämä toimet kertovat säästöohjelman vastaisen liikkeen vahvistamisesta Euroopassa. Se on paras vastaus uusliberalististen hallitusten EU:n ja IMF:n terrorille ja mustamaalaamiselle. Kuten tunnettu kreikkalainen filosofi Cornelius Castoriadis kirjoitti, me voimme joko vaeltaa tai olla vapaita. Onneksi yhä useimmat sorretut Euroopan kansalaiset valitsivat nykyään tämän viimeksi mainitun.